Meillä on ollut aivan mahtava Finlandia-vuosi. Meillä on 4 Finlandia-ehdokasta ja 3 niistä on aikuisten Finlandia-ehdokkaita ja 1 lasten Finlandia-ehdokas. Marjo Niemen pienen budjetin sotaelokuva kertoo naisesta, joka on lähtenyt pois kotiseudulta, noussut luokassa ja tullut taiteilijaksi, palaa takaisin kotiin pienelle tehdaspaikkakunnalle ja huomaa, että ei siitä menneestä kovin helposti pääse eroon. Humoristinen, mustan puhuva, mutta varmasti monella suomalaisella tunnistettava tarina. Sitten on Vainovalkeat, Jarkko Volasen kirja. Siellä mennään kuvitteelliseen Medaljonkikaupunkiin, joka sijaitsee aika tutunoloisessa paikassa. Muistuttaa tuota Venäjää, mutta voisi olla kyllä moni muukin maa tällä hetkellä. Kuvaa tällaista diktatuuria, joka kiristää kansalaisten elämästä otetta. Siinä on kysymys 2 veljeksestä, heidän suhteestaan, heidän muistoistaan, ovat kokeneet aika kovia, ja toisaalta naisparista, jolla on pieni lapsi ja jotka pelkäävät, että se lapsi otetaan heiltä pois, jos heidän suhteen laatu paljastuu. Sitten Monika Fagerholm, Eristystila kautta kapinoivia naisia. Tämä on nuoren naisen kehityksen kuvaus. Hän kasvaa tässä kirjailijaksi, kirjoittaa omaa romaaniaan, mutta samaan aikaan se on kuvaus 70-luvun ilmapiiristä, jossa tavallaan on todella rauhallista ja kaikki on hyvin, mutta jotain tosi ahdistavaa ja pelottavaa kuplii pinnan alla. Sitten lasten kirja. Koira nimeltään Kissa hyvästelee ystävän. Tomi Kontion kirjoittama kirja, Elina Varstan kuvat. Tämä kertoo surusta, ystävästä luopumisesta, mutta myös rakkaudesta ja siitä, miten löydetään uusia ystäviä, jotka tukee sitten elämässä eteenpäin. Onnea jokaiselle ehdokkaalle kisaan. Joka tapauksessa olette jo voittajia, kun olette mukana tässä Finlandia-hommassa.